Siunattua torstain jatkoa täältä Metromanilasta Filippiin että Kaakkois-Aasiasta. Siunattua turvallista vapunaattoa, Jumala armoa rauhaa teille kaikille. Jatkan nyt sitten näiden mahdollisten profeetallisten sanomien lukemista. No, osittain aikani kuluksi, mutta osittain myöskin niille uskoville ja uskon asioista kiinnostuneille YouTuben katsojille, jotka haluavat, että näitä käydään läpi. No, kyseessä on sitten tämän kuuluisan kasakkalaulajan myöskin eräässä mielessä evankelistan ja kirjailijan, tämän joitain kirjaa julkaissut, Viktor Klimenkon keskimmäisen pojan, silloin nuoremman pojan, mutta heidän syntyi sitten vuonna 1982 kolmas poika, Todorin, eli lempinimeltään Aban. 9. kesäkuuta 1979 lomamatkalla Sveitsin Lausannessa iltayöstä saama merkillinen uninäky. Hän oli vain 4,5-vuotias poika. Tuohon aikaan Viktor Klimenko uudistui uskossaan lähes tarkalleen 10 kuukautta myöhemmin, eli 7. huhtikuuta 1980 isänsä Savvan kodissa Lohjalla, kun Savva ja tämä Lohjan helluntaiseurakunnan silloinen pastori Pekka Mustonen rukoilivat hänen puolestaan. Mutta Viktor ei uskonut, että tämä hänen poikansa näky olisi häntä erityisemmin saanut kääntymään Herran Jeesuksen puoleen tai palaamaan Jeesuksen luokse, vaan yksinkertaisesti kuoleman pelko, koska hän tiesi joogaa harrastaneena ja itämaisiin uskontoihin ja harhaoppeihin sekaantuneena, että henkimaailma on sangen kiehtova ja samalla myöskin pelottava todellisuus. Ja hän sitten kävi läpi helmikuusta aina sitten huhtikuun ensimmäiselle viikolle asti 1980 sangen tuskallisen herätyksen. Ja lopulta hän sitten toisena pääsiäispäivänä 7. huhtikuuta 1980 oli niin lopussa, että hän oli valmis soittamaan uskovaiselle Savva isälleen ja pyytämään, saisiko hän tulla käymään siellä Lohjalla. Viktorhan asuu ja asuu edelleenkin Helsingissä niin keskustelemassa hengellisistä asioista. Savva antoi luvan ja sitten kysyi Viktorilta, että voisiko myöskin pastori tulla. Viktor suostui siihen ja kahdelta iltapäivällä sitten, tämä on nyt vapaata lainausta Klimenkon elämäkerrasta Vapaa kasakka, jonka kirjoitti ruotsalainen kristillinen kirjailija Birger Tyresson, jonka sitten ristin voitto oli nykyisen Aikamedia Oyn pääasiallinen edeltäjä julkaisi vuonna 1987. Eli tosiaan kahdelta iltapäivällä Viktor oli perillä ja sitten myöhään illalla useita tai monia tunteja myöhemmin hän sai luovuttaa elämänsä uudelleen ja lopullisesti Jeesukselle. Ja sitten hänellä oli seuraavina vuosina tapauksia, joissa tuli hänelle tuntemattomia henkilöitä paperilapun kanssa ja oli sitten tuota Jesajasta lainaus ja sitten oliko Hosean kirjasta myöskin ja sitten lahtelainen Saima Honkonen, joka mainitaan epäsuorasti ilman nimeä ja Viktorin elämäkerrassa, mutta sitten myöskin Klimenkon omassa kirjassa Sinetti seikkaperäisesti. Luonnollisesti koskaan haluan rikkoa tekijänoikeuksia, niin en hyvin tarkasti laajasti halua lainata, enkä myöskään halua pitkästyttää kuulijoitani tai katsojiani, mutta kuitenkin. Eli Honkonen oli 3 viikkoa aikaisemmin kuin Todor Klimenko sitten nähnyt, miten ajettiin sotilasajoneuvoilla halki Suomen Norjaan. Ja sitten hän oli 9. kesäkuuta, eli juuri samana päivänä hengessä ollut Ranskassa, siinä pariisilaisessa taiteilijakodissa, jossa Klimenkot olivat olleet yötä, koska
Viktor Klimenko siinä vaiheessa suunnitteli vakavasti uuden taiteilijan uran aloittamista Pariisissa. Ja sitten puoli vuotta myöhemmin, eli joulukuussa 1979 sinne matkusti muutamaksi viikoksi, ja hän jo ehti allekirjoittaa alustavan sopimuksen kansainvälisen kuulun yökerho Lidon, joka muuten meni konkurssiin 1992, johtajan kanssa siitä, että hänestä olisi tullut vakituisesti Lidossa esiintyvä taiteilija, kun olisi sitten voinut lähteä kiertueelle muiden vastaavien taiteilijoiden kanssa maailman suurkaupunkeihin, mutta Jumalalla oli toiset suunnitelmat. Hän halusi tehdä Viktorista uskovaisen laulaja evankelista, ja niin Viktor uudistuttuaan uskossa sitten otti yhteyttä ranskalaiseen managerinsa Mademoiselle, eli neiti Danielleen, ja kertoi tälle, että hän halusi lopettaa. Sitten kun hän kertoi, että hänestä oli tullut uskovainen, niin Danielle osoitti, että hän ei näistä hengellisistä asioista aika ymmärtänyt mitään. Ja hän sanoi, että mutta Viktor Klimenko, en minä ymmärrä, mitä tällä on asian kanssa tekemässä, että minäkin olen uskovainen. Kesti minuutti tolkulla ennen kuin sitten Viktor sai managerinsa ymmärtämään, että hän halusi luopua elämänsä tilaisuudesta. Mutta jos Viktor olisi jatkanut sillä tiellä, niin ennemmin tai myöhemmin hän olisi saattanut kokea hermoromahduksen tai jonkin muun vakavan kriisin, mutta Jumalan kiitos, Viktor sai silloin 40 vuotta sitten antautua koko sydämisesti Jeesukselle, ja Jeesukselle hän edelleen kuuluu. No niin, lyhykäisyydessään mennään nyt tähän asiaan, että ei tule mitään kommelluksia. Eli tässä on se alkuperäisenä tekstinä tuosta sveitsiläisestä talosta, jossa oli sitten Klimenkojen tällainen perhetuttava, joka oli Iiriksen läheinen ystävätär, niin Viktor onnistui löytämään muutamia ryppyisiä paperilappuja, joihin hän kirjoitti sitten seuraavan tekstin. 9.6.1979 kello 22.15 Lausanne, Sveitsi. Lausanne sijaitsee siis Sveitsin erässä ranskankielisessä kantonissa eli maakunnassa. Abba näki unen. Suomalaiset ja venäläiset hyökkäävät Norjaan. Ja sitten Viktor kysyi, kuka hyökkää Norjaan? Abba vastasi, suomalaiset ja minä. Siellä oli korkeat muurit ja muurilla korkeita torneja, eikä sinne voi kiivetä. Ja sulkeessa minulle jäi sellainen mielikuva, että hän kertoi Pohjois-Norjasta. Ja itse asiassa, kun kesällä 1980 Klimenkojen perhe kävi, vieraili automatkalla Norjasta, niin Viktor pani merkille, että todellakin nämä Pohjois-Norjan korkeat tunturit muistuttivat tällaisia korkeita mureja ja torneja, joille ei voinut kiivetä. Hän ei kertonut mitään toisille perheenjäsenilleen. Ja sitten ne norjalaiset taistelivat norjalaisia vastaan. Viktor kysyi, miten niin, eikö venäläiset ja suomalaiset? Ja Abba eli Todor selitti. Kato, kun norjalaiset, ne oli niin kuin jakaantuneet kahtia, siis Norjassa oli sisällissota. Ja ne taistelivat keskenään, ja niillä oli siellä toisella puolella sellaisia niin kuin venäläisiä, ja taistelivat kauheasti kanssa keskenään. Suomalaiset on kovia jätkiä. Niitä on ollut kuin 20 ja norjalaisia 10 miljoonaa tuhatta. Niitä oli paljon, mutta suomalaiset ovat kovempia. Ruotsalaiset kyyristelivät siinä välissä. Me hakattiin ne kaikki lyttyyn, ja Jumala auttoi meitä. Ja Viktor kysyi, missä Jumala oli? Ja Todor vastasi, se oli pilven päällä, ja se tuli sieltä alas ja auttoi meitä, kun se oli niin kiltti. Ja sitten kaikki olivat kuolleet, kaikki, lapset ja kaikki. Sitten Viktor kysyi, eikö Suomi taistellut Venäjää vastaan? Ja Todor vastasi, ei kun venäläiset tulivat tänne taistelemaan norjalaisia vastaan. Kaikki maat, jotka ovat Venäjän rajalla, ovat pahoja. Nyt mä haluan katsoa lisää unta. Viktor meni pois ja antoi sitten Todorin nukahtaa ja ajatteli palata hetken kuluttua kyselemään lisää. Hetken kuluttua Viktor sitten herätti poikansa, tuskin hän olisi nukahtanut.
Tuntui kuin hän olisi ollut puolihorroksessa ja joku olisi puhunut hänen suullaan. Oliko tapahtunut jotain uutta? Ja sitten todellakin nämä viimeiset sanat tästä näystä. Todor Klimenkon suulla. Nyt me hyökätään venäläisten valleille, kun ne on niin inhottavia. Eihän se mitään isi, vaikka sä ootkin venäläinen. Enkä mä enää jaksa kertoa tästä sodasta, enkä halua nähdä tätä typerää unta. Mä haluan nukkumaan nyt. Hyvää yötä, isikulta. Eli tosiaan silloin kesäkuun alkupuolella kohistiin siitä, että puolalaissyntyinen paavi Johannes Paavali II, joka oli vasta lokakuussa 1978 valittu hänen edeltäjänsä paavi Johannes Paavali I Albino Lucianin äkillisen kuoleman sydänkohtauksesta johtuneen kuoleman jälkeen. Siviilinimeltään tämä paavi Johannes Paavali II oli Karol Wojtyła. Ja ensimmäistä kertaa paavi sitten vieraili sosialistisessa tai kommunistisessa maassa. Hän halusi vierailla synnymaissaan Puolassa ja sitten rohkaista puolalaisia uskomaan, että heillä olisi valoisa tulevaisuus edessä. Ja maailmanpolitiikan jotkut tutkijat ja sitten historiat ovat sitä mieltä, että osittain tämä vierailu sitten rohkaisi yli vuotta myöhemmin, eli elokuussa 1980 alkaneita mielenosoituksia Gdanskin telakalla, joita johti sitten telakan palveluksesta erotettu asentaja Lech Wałęsa. Sillä seurauksella, että sitten perustettiin tämä Solidarność, eli solidaarisuusammattiliitto, joka sitten vuonna 1989 pystyi muodostamaan muiden kommunismin vastaisten puolueiden kanssa ensimmäisen ei-kommunistisen hallituksen sitten toisen maailmansodan jälkeen, ja Puolasta sitten tuli länsimainen, lopulta puolipresidentillinen demokratia. Puolassahan on määrä pitää nyt 10. toukokuuta presidentinvaalit koronaviruksesta huolimatta. Ja sitten tosiaan sitä oli edeltänyt sellainen aika ikävän tuntuinen automatka. Viktor ja Iris olivat halunneet nauttia idyllisistä vuoristoteistä, mutta he olivat pian huomanneet, että ne olivat epämukavia sitä paitsi vaarallisiakin. Niin kapeita, että kaksi autoa hädintuskin mahtui rinnakkain niille. Ja sitä paitsi sitten pojat valittivat kuumuutta. Ja oli vaikea löytää ravintolaa tai muuta ruokapaikkaa. Ja tuntikausia myöhässä sitten Klimenkojen silloin nelihenkinen perhe vihdoinkin pääsi Lausanneen. Ja koska oli ollut näitä kiusallisia tilanteita, niin Viktor ja Iris olivat riidelleet toistensa kanssa ja Viktor oli edelleenkin huonolla tuulella. Siinä missä Iris pääsi sitten tämän keskustelun pariin ystävättärensä kanssa, Viktor ei halunnut osallistua keskusteluun mielenosoituksellisesti. Vastoin silloisia tapoja hän sitten kieltäytyi myöskin juomasta alkoholia. Että alkoholia muuten hänelle kyllä maistui, vaikka hän ei mikään juoppo ollut, koska pitää hänen olla selvinpäin keikalla ja sitten notkea esiintyä tanssia. Hoikka ja jäntevä mies kuin oli ja varmasti on vieläkin. No, mitäs sitten vielä? No, Klimenkot tosiaan palasivat muutamia päiviä sen jälkeen Suomeen. Ja no, loppu on historiaa, voidaan sanoa. Mutta sitten paneudutaan sitten enemmän tähän kirjaan. Tässä on niin kuin liitetty sinettiin myöskin tämä En voi enää vaieta -kirja vuodelta 1985, jonka vanhempani myöskin ostivat ja minäkin sitä luin usein tuolla Suomessa vielä asuessani. No niin.
No mitään tästä tapauksesta Victor ei maininnut silloiselle avovaimolleen ja keväästä 1900, tai oliko niin, talvesta 1981 lähtien vaimolleen Iirikselle, koska Iiris ainakin tuohon aikaan suhtautui hyvin varauksellisesti kaikkiin yliluonnollisiin ja hengellisiin asioihin. No, venäläisenä Victorhan syntyi kasakka-perheeseen. Hänen isänsä Savvalit oli ainakin Kubanin alueelta, silloisen Neuvostoliiton eteläosasta. Hänet oli sitten siirretty viranomaisten käskystä Karhumäkeen, siis Itä-Karjalaan. Ja kuten tunnettua, syksyllä 1941 suomalaiset olivat miehittäneet osan Itä-Karjalaa, ja Klimenkojenkin perhe oli jäänyt sotavangeiksi, ja sitten Svetnavalkassa eli Pyhäniemellä Viktor Klimenko oli syntynyt marraskuussa 1942. Sitten kun suomalaiset joutuivat kesällä 1944 venäläisten suurhyökkäyksen kourissa vetäytymään, niin Savva ja Olga Klimenko sitten päättivät, että he vetäytyisivät suomalaisten mukana ja haluaisivat muuttaa demokraattiseen Suomeen, jossa saisivat vapaasti palvella Jumalaa. He olivat jo uskossa siihen aikaan. Ja näin sitten kävi, ja he asettuvat Lohjalle, siis läntiselle Uudellemaalle, noin 70 kilometrin päähän Helsingistä. Ja siellä sitten Klimenkojen lapset Aleksandr, Viktor, Piotr ja Vladimir varttuivat. Ja siellä sitten Viktor kiinnostui musiikista, sitä, kitaransoitosta ja sitten pop- ja rocklauluista. Ja muutti sitten 1959 tai 1960 nuorukaisena Helsinkiin. Ja teki sitten Jumalan kanssa sopimuksen eräänä huhtikuisena päivänä 1960, siis 17-vuotiaana poikana, kun hän oli helsinkiläisessä raitiovaunussa. Hän hiljaa mielessään rukoili raitiovaunun ajaessa tuon kansallisteatterin ohi. Jumala, auta minua kerran seisomaan tuolla näyttämöllä. Jos autat minua, niin palvelen sinua myöhemmin, esimerkiksi näin. Ja Jumala sitten vastasi, saat mitä haluat. Ja sitten Jumala myöskin varoitti, että ennen kuin palaat luokseni, siis palvelemaan minua jälleen, sinulta otetaan pois kaikki se, minkä olet saavuttanut, ennen kaikkea koet henkisen romahduksen. Ja sitten Viktor penäsi, että Jumalan hinta saa olla miten korkea tahansa, kunhan vain onnistun. Jos autat minua onnistumaan, lupaan palvella sinua myöhemmin. Jumala varoittain vastasi, takaisin palaaminen tulee olemaan vaikeata, hyvin vaikeata, mutta kun olet palannut, niin sinä nouset jälleen ja nousetkin sitten korkealle, vaikkakin silloin minun nimessäni. Ja niinpä sitten tämä venäläis syntyisen nuorukaisen taiteilijaura alkoi nousta. Jo vuonna 1962 tai 1963 hän pääsi levyttämään ensimmäistä kertaa Jokaiselle joku on kai rakkain. Ja Fazer-osakeyhtiön, siis musiikki Fazer-osakeyhtiön silloinen toimitusjohtaja, itsekin ansioitunut muusikko ja säveltäjä Toivo Kärki, tosiaan ihaili avoimesti Klimenkoa. Vuonna 1965 Klimenko sai 22-vuotiaana edustaa Suomea näissä euroviisuissa. Aurinko laskee länteen, se on ainakin kahtena videoleikkeenä ollut YouTubessa, siis ihan alkuperäisenä videoleikkeenä. Minunkin, no, maallikkokatsojan ja kuuntelijan silmissä minun mielestäni ja korvissa, minun mielestäni Klimenko esiintyi ihan tasapainoisesti ja rauhallisesti ja olisi ansainnut kyllä paljon paremman sijoituksen kuin mitä hän sai. Tuomariston äänet ratkaisivat. Suomen kappale ei saanut yhtään pistettä. Aurinko laskee länteen. Mutta hän oli vasta 22-vuotias. Tämä takapakki ei muodostunut pitkäaikaiseksi. Hän sitten sai erilaisia työtilaisuuksia. Oli yhdessä tai kahdessa teatterissakin.
oliko niin, että Suomen kansallisteatterissa ja sitten Imatran kaupunginteatterissa, mutta sitten jompikumpi teatteri ilmoitti, että hänen määräaikaista työsopimusta ei uudistettu, mutta ei hän työttömäksi jäänyt, koska hän oli lauloja ja viihdyttäjä. Koska nimenomaan siinä toisessa teatterissa haluttiin sellainen näyttelijä, joka sitoutuisi ennen kaikkea näyttelijän työhön, ja Victorhan ei sitä halunnut tehdä, koska hän halusi olla ennen kaikkea laulaja. Ja sitten oleskellessaan 10 viikkoa kesällä 1969 Lontoossa opetellakseen englannin kielen alkeita suunnittelemaansa myöhempää kansainvälistä uraa niin varten, niin hän sitten osti erään lontoolaisen musiikkikaupan valikoimasta venäläisen kasakkalevyn, ja siitä sitten lähti hänen tämä kasakka imagonsa, jota kesti 1970-luvun lopulle tai loppuvuosi asti, eli kymmenisen vuotta. Ja sitten tosiaan tämä Zdenka Razin, joka muuten oli ihan historiallinen henkilö, 1600-luvulla elänyt kasakkapäällikkö, joka sitten 1670-luvulla kapinoi Venäjän keisaria eli tsaaria vastaan, ja hänet sitten hyvin julmalla tavalla niin, teloitettiin hevosten kappaleiksi repimänä Moskovassa. Se oli myyntimenestys useissa Euroopan maissa, ei pelkästään Suomessa. Ja sitten 1970-luvun mittaan Klimenkosta tuli Suomen ja muiden Pohjoismaiden suosituimpia ja varmasti varakkaimpia viihdetaiteilijoita. Hän työskenteli siis lähinnä laulajana, mutta kasvavassa määrin viihdyttäjänä, notkeana ja jäntevänä miehenä, jolla ei ollut todellakaan grammaakaan ylimääräistä painoa. Hän pystyi taitavasti tanssimaan, myöskin ripaskaa. Ja hän sitten unelmoi tästä kansainvälisestä urasta, mutta Länsi- ja Keski-Euroopassa se ei oikein ottanut onnistuakseen Ivan Rebroffin takia. Tämä saksalainen, tai oikeastaan länsisaksalainen lauloja, joka väitti olevansa venäläistä syntyperää, vaikka todennäköisesti ei ollutkaan sitä, käytti todellakin tätä venäläistä taiteilijan nimeä, vaikka hän ei saksalaisena osannut edes moitteettomasti laulaen ääntää venäjää. Hän kuitenkin sai suuremman suosion, selvästi suuremman suosion, erityisesti Keski-Euroopassa kuin Klimenko. Ja Klimenkoa suututti, että hän aito kasakka ja venäläinen oli tällaisen saksalaisen valekasakan laudalta lyömä Keski-Euroopassa. Mutta hän uskoi, että takaisku ei tulisi olemaan pitkäaikainen, koska Rebroff oli häntä yli 10 vuotta vanhempi. Myöhemmin on sitten paljastunut se, että kaiken tämän täyteläisen laulajan äänensä taustalla Rebroff oli salaa homoseksuaali. Mutta asiasta toiseen, Klimenko kuitenkin oli siis Pohjolassa ja osin Itä-Euroopassakin suosittu, ja sitten näiden alueiden ulkopuolella lähinnä sitten venäläisissä ja pohjoismaisissa siirtolaisyhteisöissä. Ainahan minulta oltiin kyselemässä, mitä mieltä olin siitä, miehittäisikö Neuvostoliitto Suomen vai eikö ja koska se tapahtuisi. Suomalaisissa istuu pelko venäläisten tänne tulosta syvässä. Mutta että tuo kaikki tuli ulos pienen poikamme suusta, koska siis niin kuin sanotaan tuossa Viktor Klimenkon elämäkerrassa, niin tuskin poikiensa kuulten ainakaan, tämä on minun tulkintani lisäykseni, Viktor ja Iiris puhuivat kotonaan politiikasta, eivätkä varmasti koskaan puhuneet Neuvostoliiton suunnitelmista valloittaa Norja. Ja sitten Viktor, joka oli ollut lapsen uskossa ja edelleenkin uskoi Jumalaan, vaikka piti uskonsa sitten aika lailla salassa yleisöltä, ja sitten hän oli sotkeutunut näihin idän harhaoppeihin ja uskontoihin, niin totta kai hän tiesi profetioista ja ufoista. Mutta todellakaan hän ei tiennyt, että mistä
Abba eli Todor oli tällaista kuullut ja tuli sitten vihdoinkin vakuuttuneeksi vuonna 1985 siitä, että Jumala oli antanut hänen pikkupojalleen, joka ei ollut vielä silloin tietoisesti uskossa. Se uskoontulo tapahtui sitten ilmeisesti keväällä 1980, niin kuin hänen isovelilleen Tarakselle, siis tietoinen uskoontulo, niin Jumala päätti antaa tälle pikkupojalle tuon profetian. Varoittaakseen sitten Suomen kansaa ja varsinkin Suomen uskovia siitä, mitä jatkossa tulisi. Ja sitten tuo Klimenko alkoi tutkia näitä profetioita. Hän tutustui erään ruotsalaisen sanajulistajan profeetalliseen kirjaan Tuomio Ruotsin yllä, joka oli saanut aikaan 1950-luvun alkupuolella suuren rukousherätyksen Ruotsissa. Ja tosiaan sitten hän tutustui myöskin kirjallisuuden kautta norjalaisen kalastajan Anton Johansenin merkillisiin profetioihin näkyihin vuodelta 1907. Ja sielläkin sitten ennustettiin, että Venäjä ja Ranska, tämä oli sitten uutta, Ranska tulisivat hyökkäämään Pohjoismaihin ja valtaamaan ne. Ja hän huomasi, että tämän Todorin uninäky ei sinänsä ollut kovinkaan ainutlaatuinen. Sitten eräässä ilmeisesti helluntaiseurakunnassa ystävällinen pastori selitti, että tällaisia sanomia oli tullut usein tai monesti ennenkin, ja sitten osa niistä ei ollut ollenkaan pitänyt paikkaansa, sen takia sitten siinä seurakunnassa suhtauduttiin varauksellisesti näkyy. Sen takia joksikin aikaa 1980-luvun alkuvuosina Klimenko lopetti tästä näystään puhumisia, vasta sitten tämä Saima Honkosen kasetti, jonka ensimmäisellä puolella hän kertoi elämästään ja uskoon tulosta ja niin edelleen. Ja toisella puolella sitten näistä kahdesta tai kolmesta itse asiassa merkillisestä näystään touko-kesäkuussa 1979. Ja se sitten sai Klimenkon nopeasti kirjoittamaan tämän kirjan En voi enää vaieta, jonka Gummerus sitten julkaisi. Mutta Viktorin oma herätysliike, helluntaiherätys, ei juhannuskonferenssissaan sitä suostunut levittämään. Ja sitten erään vahingoniloisen lehtiartikkelin otsikko oli Viki lauluja saarnakieltoon. No sitähän ei tapahtunut, mutta helluntaiherätyksen johtohenkilöt halusivat ottaa hänen etäisyyttä joksikin aikaa. No nyt tuota pieni tauko ja jatketaan sitten muutaman minuutin. Muutaman tai usean minuutin kuluttua, mutta pysykää kanavalla.
ruotsalaisia ja norjalaisia. Ja miten hän tunsi, maa sijaitsee Suomen ja Norjan välissä? Ja todella paljon kysymyksiä herätti tämä Todorin outo uni. Ja sitten tosiaan ilmeisesti suojellakseen Victoria ja tämän veljeä sellaisilta painajaismaisilta mielikuvilta, niin Sava oli kieltäytynyt vaimonsa Olgan kanssa kertomasta heille, mitä todella tapahtui silloin, kun olivat nämä Stalinin niin sanotut puhdistukset, joissa kuoli mahdollisesti jopa yli miljoona ihmistä, siis suoraan teloituksissa, ja sitten todennäköisesti miljoonia enemmän nääntyi nälkään, aliravitsemuksiin, tauteihin ja pakkotyöhön. Elämänsä loppu uskaltautui eräänä kuumana iltana kertomaan osittain kuiskaten Victorille, mitä todella tapahtui näissä puhdistuksissa ja nimenomaan kasakoille. Kuiskaten hän puhui, koska hän ei halunnut edes lastensa tietävän näitä julmia yksityiskohtia, miten raasti kasakoita oli teloitettu ja miten julmasti heitä oli vainottu, ja antoi ymmärtää alistuneesti, että silloinkaan 1970-luvun loppupuolella kasakoita ei kohdeltu täysin oikeudenmukaisesti. Painotti sekä tässä kirjassaan aiheita, että sitten tässä Birger Tyresson ja hänestä kirjoittamassa elämäkerrasta, että hän ihan sydämestään rakasti venäläisiä, no itsekin venäläisenä, venäläissyntyisenä uskovaisena. Ja täytyyhän siis sanoa, että nykyisellä Venäjälläkin on valtavat sotavoimat, joskin se alusta voi olla osittain vanhentunutta, niin todellakin, jos nyt verrataan Suomen, Ruotsin ja Norjan vaatimattomiin omiin puolustusvoimiin, että vaikka nämä kolme maata olisivat sitten liitossa, niin silloinkin niiden armeijat muodostaisivat vain murto-osan Venäjän valtavista armeijoista. No, Norjahan on NATO-maa, ja Suomi ja Ruotsi ovat tavallaan niin kuin semmoisia Naton puolijäseniä rauhankumppaneina, Venäjä taas ei ole edes sitä. Tosiaan sitten lokakuussa 1985, eli vajaat 4 kuukautta sen jälkeen, kun enää voi enää vaieta, niin julkaista, tämä on sillä tavalla laitettu, että se tulikin tämän Saimaa Honkosen yhteydenotto sen kirjan julkaisun jälkeen, eikä ennen sitä. Et jostain syystä sitten Birger Tyresson ehkä oli saanut sen vaikutelma, että tai sitten minä muistan väärin. Ehkä niin. No, joka tapauksessa Lahden helluntaiseurakunnassa oli tämä kokous. Pääpuhujana oli Emmanuel Miinus Norjasta. Eli maasta, josta tämä Todor Klimekon profeetallinen uninäky myöskin kertoi. Ja ennen kaikkea siitä maasta. Victor lauloja evankelistana lyhyesti todisti uskostaan ja lauloi muutaman laulun. Ja sitten tosiaan ennen kokouksen alkua monet toivat kirjalliset esirukouspyyntönsä kokouksen juontajalle, joka sitten kääntyi Victorin puoleen ojentaa hänelle kirjekuoren, joka oli sitten osoitettu hänelle. Ja siinä sitten luki esimerkiksi näin: Victor Klimenko, en voi vaieta kirjasen johdosta. Se on suurta armoa, että perheessä, jossa ei puhuta lapsen lasten parhaasta ystävästä, siis Jeesuksesta, saa näin suuren sanoman välittäjänä olla. Ja sitten
Hänen oli sen se puhuttava. Katselin koko matkaa poikasen eleet sekä sanoman. Hänen nimensä näin kuin taulussa Todor ja kirkkain kirjaimin ABA. Kyselin, kenen on tuo sievä poikainen, kun nimi viittaa ei suomalainen nimi. Kiinnostaako kuulla enempi? Alla oli puhelinnumero. Ja sitten tosiaan pari viikkoa myöhemmin Klimenko päätti soittaa puhelinnumeroon ja Saima Honkonen vastasi. Alkoi sitten kertoa uskoon tulostaan ja uskon elämästään. Klimenkon ensimmäinen reaktio oli se, tämä vanhus, joka sanoi olevansa 74-vuotias, niin ei ollut enää oikein kiinni näissä arkipäivän tosiasioissa, vaan pikemminkin menneisyydessä ja ehkä halusi julkisuutta. Mutta hän kuitenkin pyysi Honkosta kirjoittamaan kaiken paperilla ja lähettämään sen hänelle. Honkonen valitteli, että hän ei enää nähnyt kunnolla. Käsialansa oli huono. No sitten Klimenko ehdotti, että hän sanelisi kaiken ääninauhalle. Ja muutaman viikon kuluttua Klimenko sen sai ääninauhan postissa. Ja tosiaan ensimmäinen puolisko oli hänen sitä omaa elämäänsä. Ja toisella puoliskolla oli sitten tämä Norja. Ilmestys. Eli 19. toukokuuta 1979 hän tunsi luettuaan Danielin kirjaa, vanhaa testamenttia siis, miten häntä hengessä vietiin pohjoiseen ylös korkealle vuorelle tunturin laelle Norjan ja Venäjän rajalle. Sitten hänen eteensä tuli kaksi miestä, toinen oli venäläinen upseeri, toinen norjalainen mies, mutta venäläiset vaatteet päällään. Ja hän sitten katsoi vilpillisesti ja ylpeästi. Ja Honkonen sitten kauhuissaan ajatteli, oi herra. Sitten venäläinen upseeri puhui hänelle, mitä aikovat tehdä, kun saavat käskyn. Ja siellä alhaalla oli kaksi ovea. Ja Honkonen uskalsi tässä näyssään kysyä venäläiset, että mitä tuon pienemmän oven takana on, mitä se sisältää, mitä siellä oikein. Venäläinen upseeri vastasi, musta kuolema. Ja hengessä sitten Honkonen sai tuntea, että se oli täynnä ammuksia. Ja sitten hän kysyi, mitä on tuon leveän ja korkean oven takana. Sieltä tuli ulos helikoptereita. Ja sitten näkyvillä oli vain tykin piippu noin 25 senttimetriä piipun kohdalla siinä Ruotsin rajapuolella oli ruotsalaisia, ne kyykki siinä. Kumarteli ja kyyristeli. Suuren mahdin edessä kumarteli. Sitten Honkonen kääntyi tuossa näyssään upseerin puoleen ja sanoi, yhtään ammusta ei lennä tuonne, sillä Jumala on taivaassa ja sanoi viimeisen sanan. Hänen sallimattaan ei lennä yhtään ammusta. Hän on kaikkivaltias ja pitää hallitusta maailmassa. Amen. Sitten hänet vietiin hengessä alas keskelle Suomea ja hän seisoi siinä kasvot länteen päin. Hänen takanaansa kuului kovaa kolinaa, sellaista ryskettä. Hän kääntyi katsomaan ja hän näki, että tankkeja, siis hyökkäysvaunuja, tuli perättäin itärajan takaa. He pysähtyivät sitten Honkosen eteen. Honkonen nimittäin asettui heidän eteensä nostaen kätensä pystyyn näyttöön merkkiä, että pitää pysähtyä. Kysyi, mitä tämä on ja mikä on meininki ja asia, kun tällä tavalla tulette Suomeen maan poikki. No sitten tankin sivuikkunasta pisti mies päänsä ulos ja sanoi, keskellä Norjaa on Naton varasto. Honkonen kiisti tiedon, mutta sama mies sanoi, saatte kuulla, että se tulee. Ja sitten he lähtivät menemään siitä ohi. Ja sitten hän hengessä katseli Norjaan. Ei nähnyt yhtään elävää ihmistä. Kaikki rakennukset olivat hajalla.
ja maa oli kuin kynnetty aina mereen asti. Ja kaikki oli suurina ja pieninä kappaleina tankkien jäljiltä. Ja tämä Honkonen sitten oli pitkään sairaana nähtyään tuota kauhistusta ja koitti huutaa armoa. Herra, armahde vielä Suomen kansaa ja Norjan kansaa. Voi herra, kun minä katson sitä jälkeä, mikä siellä oli. Herra, armahde vielä. Siirrä vielä tuomiosi, vaikka olemmekin syntisiä. Herra, armahda vielä. Ja sitten 9. kesäkuuta hän sai hengessä käydä Ranskan Pariisissa ja Sveitsin Lausannessa ja sitten myöskin sillä välimatkalla. Jumala ensin antoi tämän Honkosen kullasanan Sveitsi. Ja totta kai Honkonen tiesi, että Sveitsi on kaunis maa Keski-Euroopassa. Ja sitten ihan selvästi sanan Lausanne. Ja sitten ymmärsi, että se oli paikkakunta ja sitten rukoili paikkakunnan asukkaiden puolesta. Ja Honkonen oli vielä heikkona monen päivän paastosta ja rukoustaistelusta. Hän joi sitten lasilliseen teetä ja meni pitkälleen vuoteeseen. Ja 2 enkeliä tuli sitten noutamaan häntä matkalle. Ja sitten hengessä hänet vietiin Ranskaan, tarkemmin sanottuna Pariisiin, ainakin verannan. Se oli pyöreä pöytä. Ihmiset olivat syömässä. Oli lapsiakin mukana ja oli iso koira. Tuolit olivat suuria. Ja ruokailun jälkeen ryhdyttiin suunnittelemaan matkareittiä, niin kuin todellakin Klimenkojen perhe ja tai nimenomaan Viktor ja Iiris ja sitten heidän ranskalaiset tai nimenomaan Viktorin ranskalaiset taiteilijaystävät. Tehtiin päätös matkareitistä, pakkauduttiin vaaleaan autoon matka alkoi mukavasti ja seutu oli kaunista, mutta sitten oli riitoja autossa olijoiden kesken loppumatkalla ja lopulta sitten saavuttiin määränpäähän, oli laakea piha, johon se auto saapui. Ja kuvaili sitten tarkasti talon sisustuksen. Ja tosiaan se, että isompi poika nukahti kohta, mutta pienempi nousi istumaan. Ja todellakin tämä Honkonen vakuutti, Herra puhutti lasta. Käytti lasta tuon valtavan profetian puhumiseen. Isä kävi häkemässä paperia, siis tämäkin näytettiin tässä näyssä Honkoselle. Ja koetti kirjoittaa muistiin sen, mikä poika puhui. Ja näin heräsi uteliaisuus niitä valtavia asioita kohtaan, mitä poika oli puhunut. Ihmeellistä se olikin lapsen suusta kuulla, mitä siellä pohjoisessa tapahtuu, sitten kun Herra sen sallii. Ja sitten tosiaan näki sen, miten rauhallisesti tämä pikkupoika nukahti, ja hän sitten siunasi tätä pikkupoikaa. Ja ainakin 3 päivää tämän ruumista irtautumiskokemuksensa ja näkökokemuksensa jälkeen Honkonen oli hyvin väsynyt. Ja hän puhui sitten tämän kaiken kasetille. No, Klimenko huomasi pieniä ärsyttäviä eroja, en voi enää vaita kirjassa ja Honkosen tarinassa, siis niiden välillä. Hän alkoi selvitellä asioita. Joko todellakin Jumala oli puhunut Honkoselle tai sitten Honkonen oli tehnyt pilaa. Ensimmäiseksi hän luki kirjansa
En voi enää vaihtaa jopa muutamaan kertaan. Ensin ajattelin, että tämä vanha naisihminen oli sekoittanut asiat täysin ja että hän oli tietysti lukenut alkuperäistä kirjaa. Ja hän sitten vei Saiman kasetin asiantuntijalle, kasettimerkin maahan tuojalle, joka kertoi Victorille, ettei kyseistä kasettimallia edes ollut vuonna 1979. Ja hän sitten epäili, että Saima oli petkuttanut häntä, mutta hän kertoi, että alkuperäinen kasetti oli saattanut mennä jollekin toiselle, koska hän oli kopioinut eli monistanut niitä muutamia kappaleita. Nykyään sitten voitaisiin CD-levyjä monistaa tai sitten lukea vaikka tämä YouTubeen tai Facebookiin videolle esimerkiksi. Eli Victor oli sitten saanut vain kopion, eli jäljennöksen, jota Honkonen oli ilmeisesti vähän huonomuistisena itsekin pitänyt alkuperäisenä. No, Honkonen sitten hankki 3 todistajaa, jotka vakuuttivat, että olivat kuulleet näyn Honkosen kertomana jo vuosia ennen tämän Klimenkon kirjan eräs pariskunta sitten vakuutti, että joulukuussa 1983, siis noin 1,5 vuotta ennen tämän näkykirjan julkaisua, ja Honkonen oli itse tämän näkynsä heille kertonut. Ja sitten suuri kysymys hänen mielessä oli, että miksi Honkonen ei ollut ottanut Klimenkoon aikaisemmin yhteyttä. Ja nyt oletan, että Honkonen kuitenkin, kun oli käynyt aktiivisesti Lahden helluntai-seurakunnassa, mahdollisesti hänelle tuli tämä helluntai-herätyksen viikkolehti Ristinvoitto, tai hänen ystävänsä kertovat varmaankin tästä uskoon tulesta kasakkalaulajasta. Mutta hän ei tuntenut näkemiään henkilöitä, ehkä osittain tämän heikko näköisyytensä takia, eikä seurannut julkisten edesottamuksia, ellei se suoranaisesti koskenut seurakunnan toimintaa. Saattaa olla, että Viktor Klimenko vaikka muuten laajasti Suomea kiersikin, niin sen verran harvoin kävi Lahden helluntai-seurakunnassa, että se ei niin kuin jäänyt Honkosen mieleen. No niin. No, Ranskasta lähteminen. Eli tässä En voi enää vaieta -kirjassa ei tarkkoja kellonaikoja kuvattu. Ja Saimahan oli sitten hengessä saapunut paikalle vasta kello 2 eli 14 iltapäivällä. Sitten tosiaan Victorin, siis Klimenkon auton sen hetkinen merkki. Klimenko oli joutunut toteamaan, että hän ei enää muistanut varmuudella, paitsi että se oli joko harmaa Volvo 343 tai keltainen Volkswagen Golf. Tämä Honkonen kuitenkin vakuutti, että tämä perhe oli siirtynyt autoon, joka oli väriltään vaalea. No, se saattoi sitten Honkosen silmiin näyttää vaalealta, mutta kirjanpitäjältään Klimenko tarkisti, että vielä hänen autonsa ei silloin ollut Volkswagen Golf, sen piti siis olla harmaa Volvo 343. No sitten
oli kuulemma alempana Kaunisvaara Valkea Kaarisilta paikassa, josta mies eli siis Viktor otti valokuvia. Sitten aikataulu. Eli samana iltapäivänä he ovat tulleet perille väsyneen ja monta tuntia sovitusta myöhässä. No sitten hän onnistui saamaan kiinni hyvän ranskalaisen musiikkiyhtymänsä Pierre Linaresin sukunimensä perusteella ehkä espanjalaista syntyperää sitten pitäisi antaa Linaresin suomalaissyntyisen vaimon, joka muisti, että Klimenkot lähtivät heidän luotaan pikkuisen yli 2 iltapäivällä. Näin kertoi Marjotta syksyllä 1986. No sitten 6. eroavaisuus, tiskikone, sitten sisustus ja poikien kerrossänky. Ja tosiaan Klimenko kehoittaa lukijoita tutkimaan ja koettelemaan tämän näyn. Ja lopussa sitten loppuosassa on tämä Kristiina Kunnaksen kirjoittama Klimenkon siihenastinen elämäntarina. Että Klimenkohan sitten on ollut vähän tällainen omien polkuensa kulkija uskovaisenakin. Hän ilmeisesti 1990-luvulla erosi helluntaiherätyksestä, koska koki, että siellä häntä niin kuin käytettiin tavallaan hyväksi julkiksena. Täytyy ottaa huomioon, että uskovaisillakin sanajulisteilla on se inhimillinen puolensa, eli liha. Eli on ymmärrettävää, että koska niin monet helluntailaisetkin tunsivat jo nimeltä tai nimenä julkkiksena tämän Klimenkon ennen hänen tätä uskoon tuloaan tai uskossa uudistumistaan, niin ymmärrettävästi monet helluntaalaiset pastorit lankesivat kiusaukseen pyytää Klimenkoa seurakuntiinsa puhumaan, siis todistamaan ja laulamaan, että siellä olisi paljon enemmän väkeä ja sitten, että he saisivat myöskin seurakunnalle lisää myönteistä julkisuutta, lisää uhrituloja ja sitten miksei lisää jäseniäkin. Ja siis Klimenkohan on antanut lausuntoja paikallisesta seurakuntayhteydestä, joihin en voi yhtyä, vaikka en tällä hetkellä nyt erinäisistä syistä johtuen virallisesti ilmeisesti kuulu mihinkään seurakuntaan, tai no saatan nimellisesti vielä kuulua Suomen Vapaakirkkoon, koska en ole ilmoittanut eroavani siitä kirkkokunnasta, mutta mikäli joskus täällä Filippiineillä liityn johonkin seurakuntaan, se sitten tarkoittaa sitä, että en muodollisesti enää ole Vapaakirkon, niin teologialtani kuitenkin voin edelleen pysyä. Niin, tosiaan tässä kerrotaan siitä, miten ahdistava oli tämän Klimenkon herätys silloin helmikuusta huhtikuun 1980 eräänä iltana siinä viihtyisessä rivitalo-osakkeessa Helsingin Lauttasaaressa alakerran työhuoneessaan. Hän ilmeisesti joutui pimeyden voimien hyökkäyksen kohteeksi. Hänestä tuntui niin kuin tämä rauhallinen työhuone olisi muuttunut loukuksi, kuin vankiselliksi,
ja kattoseinät ja lattiat alkoivat lähestyä toisiaan puristaa kasaan pakokauhun valtaan joutuvaa taiteilijaa. Hän näki ainoastaan avaimen reijän, muuta ulospääsyä tästä satimesta ei ollut. Kaikki sitten laukesi. Pimeyden voimat, pimeyden henkivallat yrittivät saada Klimenko tekemään itsemurhan, jolloin hän sitten olisi joutunut kadotukseen todennäköisesti. Muutamia kertoja hän sitten kävi tuntemansa psykiatrin vastaanotolla, mutta psykiatrin mukaan hän sitten oli vaan masentunut. Hänen piti vaan muuttua entistäkin itsekeskeisemmäksi taiteilijaksi, koska nimittäin tämä psykiatri Antti Reponen oli naimisissa taiteilijan kanssa, ja hän sitten hyväksyi sen valitettavan yleisen tosiasian, että taiteilijat ovat itsekeskeisiä. Niin se sitten kuului asiaan, mutta tämän psykiatrin neuvo sai Klimenkon voimaan pahoin, koska hän oli jo vuosia, tai ainakin pari vuotta siihen mennessä alkanut tuntua itsensä niin tyhjäksi, että vaikka hänellä oli ruhtinaalliset tulot, vaikka hänellä oli valtava ihailijajoukko erityisesti Suomessa ja muualla Pohjolassa, vaikka hänen keikkakalenterinsa ei juuri koskaan näyttänyt tyhjää, ellei hän itse halunnut pitää taukoa. Ja vaikka siis sponsoreita, managereita tai mahdollisia sellaisia riittiä, nyt näytti olevan ovi auki myöskin kansainväliselle uralle Pariisin Lido-yökerhon kautta, niin kuitenkin hän tunsi itsensä tavattoman tyhjäksi. Hän oli kyllästynyt siihen, että hän loihti työkseen saadakseen ne ruhtinaalliset tulonsa haavekuvia ihmisten silmien eteen, jotka useinkaan eivät vastanneet todellisuutta. Usein ne olivat todellakin harhakuvia. Hän oli kyllästynyt siihen myöskin silloisen avovaimonsa ja kahden poikansa laiminlyömiseen, mistä hän koki syvää syyllisyyttä. Mutta sitten tosiaan Jumala puuttui hänen elämäänsä. Pääsiäisviikolla hän todellakin vihdoinkin viimein alkoi huutaa Jumalaa avuksi. Ja hän sitten sattui lukemaan kirjan Gurun kuolema. Hänhän oli 1960-luvulta lähtien harrastanut joogaa. Siihen hän oli valmentanut oopperalaulaja Tuure Ara, joka oli guru itse. Ja joka väitti, että joogan avulla hän sitten pystyisi saamaan lauluäänestään selvästi enemmän irti. Ara oli opettanut Klimenkolle mantran, siis tietyn sanan tai lauseen, mitä hän hoki, ja sitten myöskin ruumiista irtautumiskokemuksen. Kuitenkin Ara oli varoittanut, että se ruumista irtautuminen kannattaisi suorittaa vain kokeneen opettajan, eli gurun, avulla. Muuten pahimmassa tapauksessa ihminen voisi tahtomattaan kuolla. No, eräänä iltana tosiaan Victor vielä silloin 1960-luvulla kokeili tätä ruumiista irtautumiskokemusta. Hän muisti guru ja oopperalaulaja Aran nämä neuvot. Hän hoki mantraansa ja vaipui entistä syvemmälle transsiin. Ja yhtäkkiä hän sitten tunsi, mitenkä hän katsoi katon rajasta ruumistaan, joka oli tässä joogan ja harrastajien mietiskelyasennossa. Ja se oli hyvin selkeä, kirkas ja pelottava kokemus. Se kesti muutaman minuutin ja Jumala armahti Victoria, joka oli silloin luopumuksen tilassa, että tämä ei joutunut kadotukseen, vaan sai palata ruumiiseensa. Ja Victor suorastaan säikähti. Hän kauhistui, että miten hänelle olisi voinut käydä. Mutta Jumalalla oli
hänelle valtava tehtävä, eikä ole vieläkään se tehtävä loppu, koska Klimenko on edelleen elossa. Mutta nyt kannattaa sitten lopettaa tämä video ja tämäkin saatte tutkia ja koetella sitten Jumalan sanalla ja rukouksella. Oikein siunattua vapun aikaa tai vappuviikonloppua teille kaikille.